Hei taas kaikki, mä oon Pakpa, ja tänään olisi vuorossa semmonen peli kuin Nix? Mistä mä sain Nix? No, Nox tai More, ja mä en tiedä tästä pelistä oikeastaan mitään. Muuta kuin, että tää menu on sangen mielenkiintoinen, ja tää on ehkä ilmeisesti kauhupeli. Mä menen vannomaan, mutta mä olettaisin, että tää on kauhupeli. Mennään tsiikaamaan, mitä täällä on. Me ollaan todella järisyttävän pelottavan näköisessä huoneessa täällä ilmeisesti. Mitään ei saa auki. Täällä on puukkoja. Antakaa minulle yksi, minä haluan. Näyttää puulta noi puukot. Ei näyttävästi olekaan aitoja puukkoja, en tiedä. Mut todella kiusaavaa, että peli näyttää puukkoja, kun niitä ei pysty edes ottamaan. Täällä on lavuaari, mihin joku on sylkenyt verta. Nämme. Mä en voi juosta. Okei. Minä en halua tulla sinne. Kai mun on sitten pakka tulla sinne. Hei vain! Hei, ovi auki! Hei vain, Olio. Hei vain. Minä lähden nyt! Että sen tiedät. Tuo on aika pelottavaa omalla tavalla. Oikeesti, mä eikö näitä huoneita vaan edes takaisin? Tää on taas se huone, mistä mä aloitin. Nykke. Minä en halua mitään pahaa. Hymyile vai siinä onnellisena. Se seuraa mua, ovi auki. I'm glad to see you here. Oh, fuck. Mä arvasin, että sä tuut mun perseeseen. Mut mä en ole niin iloinen nähdessään sun pöllöpäätä, joka kääntyy ympäri, kun mä katson sua suoraan silmiin kauheisiin. Täällä on aika pimiää. Mä oon koko ajan semmonen, että mun takana on joku, mut siellä ei onneksi ole ketään. Ovi auki! Again! Oh, se taas mun takana. Morjens. Toi ei ollut kivaa, tiesittekö sitä? Se ei ollut kivaa. Ja te blokkaatte mua ikävästi, tiesittekö sitä? Te olette pelottavia, ilkeitä, säikytteitä, missä sun kynnet on? Kaikki tuijottaa mua. Ei kun oli se sittenkin kynnet. Valitettavaa, kaikilla on kynnet. Mitä te nyt haluatte? You can escape. Mä en tiedä, haluanko mä mennä pakoon teidän kauniiden hemmojen talosta, kun te olette niin vieraanvaraisia, että te säikäytätte mut niin pahapäiväisesti. Mut näyttävästi, hei, peli, please, kun sä laitat näitä puukkoja tähän seinään, anna mun ottaa yksi puukko ja mä vähän se pop. Jokaiselta päät pois. Se olisi mullekin paljon helpompaa. Okei. Tää on taas tämä huone. Ne sanoi, että mä voin paeta. Eihän tässä ole mitään pakenemista. But. Tää kääntyminen tässä pelissä alkaa olemaan aika karvaisevaa. Vielä ei ole tapahtunut mitään. Okei, tää ovi lähtee siis mua pakoon. Ei, se on se but. Lähteekö se taas mua pakoon? Ei, se aukes. Mitäköhän kauhea täällä tulee? Seinät litistyy päälle, katto tippuu, lattia katoaa. Joku hyppää mun naaman eteen. Tää oli pelottavaa. Arvasin, että noin käy, mut se on niin outo. You'll come back anyway. Mä sanoisin, että jos mä saisin päättää, mä en tulis tänne enää takaisin.
Ainakaan ton äskeisen jälkeen se ei ollut hauskaa. Tai no se oli hauskaa, koska se näytti niin tyhmältä, mutta se ei sinänsä ollut hauskaa. Mulla ei oo muuta vaihtoehtoa. Okidoki, minä tulen takaisin sitten käytävään. Okei. Kiitos, peli. Tästä sänkystä. Se on lukossa. Okei, joku on osaa mua. Ja tämä ovi aukesi. Millä ankalaa painoi pelaan? Leps, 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 leps. Kunnon läpsytys lättä ja alka tämä bienkoneena. You can't get away from me. Avain! Okei, ketään ei vieläkään ilmestynyt, vaikka mä odotin, että joku olisi ilmestynyt. Ja pakko sanoa, että omalla tavallaan, jos tää on kauhupeli. Huh. Ehkä mä en sano yhtään mitään. Mä olin sanomassa, että jos tää on kauhupeli, niin tässä on humoristista se, että tää on enemmänkin hauska kuin pelottava. Mutta sit mä muistin, että ai niin joo, oonhan mä kiljunut tässä jo muutaman kerran. I'm a part of you, Avi! Minä tarvitsen tuon lapun, mene kiinni. Oh my god, Ovi. Mut joo. Hän on osa minua. Onpa iso pytty! Todellakin voisi mennä vaikka kylpyyn. Kidoki, mua odotetaankin jo täällä ovella. Aseta! Mä katsoin, että mä huittasin mun kamia. Mut joo, hei tyypit. Mun pitää ilmeisesti mennä tänne, koska te ootte tässä oikein väijymässä tätä ovea. Taskulamppu! This is my world. Kaunista! Näytätkö sä sun maailmaa vähän laajemmassa kuvassa mulle? Hei! Minä menen, kiitos taskulampusta. Täällä on lappu. That you live in. Okei! Okay. Mä inhoan tota! Mä inhoan tota! Oh my god! Toi ääni. Onks täällä joku bileet täällä vai mikä toi ääni on? Missä on pippalot? Minä haluan myös pippaloihin. Haa, minä tulen bileet. Hei, no! Okei. Okay. Tää on pelottavaa. Onpas vaikea näköisiä paikka. Mitä nää rummun äänet on? Kun se tysyng tysyng. Ääniä ja semmosia, mä säikähdän niitä. Täällä on vaikea liikkua. Ahaa, lappu! And every night me teemme likaisia asioita. Oh. Hei! Hei kundit, te ette näytä vaarallisilta. Joten veikkaan, että mä voin kävellä vaan teidän ohi näin chillisti. Välittämättä teidän ihmeellisistä äänistä. Okei, ja tämä pimeä käytävä jatkuu. Mut musta tuntuu siltä, että tää käytävä vaan jatkuu. Et mä pääsin ikinä tuon perille, mutta kyllä mä ilmeisesti nähtävästi pääsen perille. Luojan kiitos. Mitäs tässä lapussa lukee tällä kertaa? Kuka soittaa rumpua? What? Okei, seini ei ole ainakaan korkeudella pilattu, rupesin juuri huomioimaan. You're trapped in it. Eli minä olen ansassa, voi keke. Kuka mut on ansoittanut ja minne? Kertokaa. Okei, täällä on lisää näitä kummitusihmisiä. Hei vai, minä kävelen täällä. Nauttikaa te tästä kummittelusta. Minä nautin sillä välin hyllyistä, jotka on ruostunut. Okei! Toi oli ilkeästi tehty.
Ihii, tossa on siis kaikki laput, mitä me kerättiin kasaan. Eli se on niinku vaan joku paperilappu, mikä me ollaan revitty. Riekkaleeksi mulle se, ei perkele, minä en halua olla täällä. Tai jotain vastaavaa, en tiedä. Mutta se oli vissiin, tää peli vissiin perustui johonkin painajaiseen unessa. Ainakin tuossa luki silleen, että joo. Mä en tiedä mitä äsken tapahtui, mutta tää mun tuoli hypähti jotenkin omituisesti. Mut joo, tää oli tällainen peli. Tää oli vähän erilainen kauhupeli. Tää oli semmonen säikyttelypeli enemmän kuin semmonen fyysinen kauhu. Mutta toivottavasti silti tykkäsitte pelistä. Ja antakaa ihmeessä peukkua ja tilatkaa kanavaa, joka päivä tulee videoita. Me nähdään ensi videossa taas. Moikka!